Terve taas. Kattelin tässä justiinsa GameTrailers.comin sivulta videota, missä keskusteltiin uusista pelikonsoleista ja kattelin tossa just, että mitä ne oikeasti valittaa noita niinku konsoleiden hintoja. Niillä maksaa PlayStation 3 Premium niinku $599. Ja se on siis niinku 440 € noin pyöreästi. Jos Googlesta katsoo tuolla hakusanalla. Sitten mä menin tsiikaamaan Anttilaa, siis ihan fyysistä liikettä. Sitten huomasin, että nettisivulla on ihan sama hinta. Eli netanttila.com. Sitten tsiikaa PlayStation 3 pelikonsoli 60 GB, eli premiumi. 700 €. Jos sä pistät 700 € niinku dollareiksi. Ei noin. Niin se on $955. Siis mitä vittua?